This day I wanna get you all dirty whores and fuckheads fuck up everyone. It's called madness and lunacy, and you are part of old skull punch in the face shit, you stupid cunt. Make your way to the street and fight with everyone before it's too late. World is coming to end. These are end of times and only thing we need to do is simple. Punch, kick, and kill. Just like those good times in only island of Finland, where lies the gods of ancient dirty street fighters. Remember, this is not Mortal Kombat. This is much more sick, raw, and real. Go on, Dirty Harry. Wash yourself. You are full of blood and guts. No one cares, because they are scared as fuck. Thank you. Let the violence funk start. Tapa, murha, tappat, hakkaa, potki, hakkaa, kurista, kurita, huvin vuoksi muuten vaan, koko vitu maailma on vitun pihalla. Etsi pohjoisnavata, napanuoraa, äiti maakin on saastane huora. Kuolema kuittaa kaiketa kärsitty nelon, jonka polku on raskas ja arvaamaton. Kuriton ja turha, vitumoinen fiasko, ei ketään elävää tarvi alkaa sääliin. Sääli, me nukutaan jo hereillä, mut herättiin pommi. Kaikki vali vanhukset väittää, et ennen oli paljon paremmin. Saanen huomaan oikaista, silloin joka asia oli ihan vitusti paskemmin. Kuolema pelastus, kuka vittu täällä jaksaa? Koko maailma huokaa, kun ei oo ruokaa. Ruokasta Afrikasta sieltä saa paskaa. Kristitytkin rukoilee piilosyt jo saatana. Pelasta tästä paskasta, murhahimo kasvaa. Haistakaa ite koulun käyneet tiedemiehet paska. Nobelin tilaa saatte mädätynyt lutkaa. Vetekää sitä lahoa ruhoa huoraa takaa. Antakaa kaikkenne taskulaskin miehet, koska viimeinen illallena vietetään viikaten miehen kerran. Ette taida tietää mikä ilmastonmuutos on. Se on äiti maa, vuorokoriseva huora vaihde vuosissaan. Ja jos totta puhutaan, koko maailma on edelleenkin ihan vittu paska. Kaikki ollaan samanlaisia, sallikaa mun nauraa. Joku kerran bananeita aisipäissä hauraa. Raiskauskin siellä on täysin normiasia, eikä mikä ihme, se on vittu geenessä. Sukupuutto koko sakki ajassa ois jo kuollut, mut vaiteras vapautti savanneita eläimet meidän kaikkien riesaks. Tähänkö on tultu, on lattialle kustu, sängyllä muhui joku kapinen hutsu, minkä mahassakin kasvaa mongoloidi muksu. Likainen Harri on tehnyt itsestään pelle,
Nahkaliivi ku hintelee ja nolo piratti Harley. Virastossa nyrpistelee joku vittu moppi. Pää vittu irti, ota koppi vittu kloppi. Et taida tietää, että tää on itsesääli räppi. En kumarra, en pelasta, anna neuvo jolla saat kuoleman. Jokainen kusipää työnnetävä sautojen alle. Ketään ei elvytä, hukutavaks veteen. Luvatuilla tuilla, määrärahat puissa. Kulla-arvo laskee, sanot silti muijaa kullaks. Come on. Torilla tavataan, paikka vittu hävitään. Miten sitten kävikään, kun koko lätkä vaan hävettää? Kun poika on tullut kotiin, ränni lentää kiekot, lätkä maistuu PL:ltä ja sitten tulee katko. Tuhlaaja poika, maailmanpelastaja ja ihmeiden tekijä. Sallikaa mun nauraa, ootte ku vittu äiti Teresa persettä myymässä. Ota mallia etjeinistä ja pukeudu raadon nahkaan. Ja jahkaa, älä jahkaa, vaan opi vittu anatomiaa. Nakkikiska houkuttelee meikäläistä öisin, koska siellä on jono ja arvon ketä löysin. Oikein suora vasenko ku polvella päähän. Tallon naama, koska se on grilliona draama. Verta lentää ku painepesurista. Punainen on mun lempiväri, siksi katui maalaan. Kylkiluut kattoo yhden vitullisen piillon. Sisäelimet valahtaa grillin pihaan. Muista kertakäyttöhaarukat. Sä tiedät arvo kuuntelijaa, ettei makara perunat maita. On jonossa vaan tappaakseni jokaisen avuttoman paskan. Kaikki meistä kaipaa sitä, et päät hakkaa betoniin. Veri ja aivo rämmälee, paluun nekin viemäriin. Myyjäkin saa pienen pusun, mutta erilaisen. Herppesuora sekin oli ja halus Martikaisen. Annoin 4/4 ison reijän päähän. Vedi koko aivolohko ihan kaikilla mausteet, maistu hyvältä. Ja grilli-ilta oli kaiken arvon. Tapa, pelaa, laulaa ja kidutaan. Riutuneita riudutaan ja totta vitus vihaan kaikkia. Kaikki me ollaan pelkkää verta ja lihaa. Täynnä paatunutta vihaa ja keitän ihmislihaa. Syystäkin. Tiestä mennään ikuisuuteen täydelliseen kärsimykseen. Kituminen kannattaa, silloin tunnet enemmän kuin mainoskakon kämäsen. Käännän sen iloksi. Suhtaudu kipuun oikein, muuten rääyt kun pikkulikka ja ihos palaa liekeis. Lopututuu demonikki varjosta saapuu. Sinut piti saattamaan ruumisi henki hieverissä raiskamaan ja kiduttaa iankaikkisesti helvetin karnevaaleissa. Kannattaisi olla hyvä pata ja juhlissa mukana. Älä pelkää, ala nautti kivusta, yhtä lailla kärsimyksestä. Se antaa ja ottaa, se on todellista. Kipu on rehellinen, heitä kellos vittu. Helvetti ei lopu ikinä, se on synnyoikeus ja velvollisuus päästä kaikki hengestä, et päästä liekkimereen levähtää. Ja jollei sana mennyt perille, niin voi vittu sul tulee ole raskas. Ja tää ei oo minkäännäköistä pelleilyä. Kattokaa vittu äijät, mitä maailman tapahtuu. Katsokaa oikeesti, miettikää vähän. Filterökää tietoa, älkää laittako foliohattu päähän. Tehkää sitä mitä haluatte. Vittu tappakaa poliitikot, tappakaa vaikka perheenne. Ei sillä oo mitään loppupeleissä väliä. Kaikki me kuollaan ja se on ainoa varma asia. Jaa! Tuskin tekin ootte tänne tullut pelkästään elämään. Kaikki me odotetaan kuolemaa. Nauttikaa kärsimyksestä. Beats by Tia.
I think to myself, what a wonderful world. Oh yeah. Sen saa. Vittu kai pitää vittu saatana suustaa pitää huolta. Jos ei nyt asuntoa saatana. Mä tarkoitin, että miten sä... Perkele!